Tervehdys arvoisa valintaprosessin jäsen ja tervetuloa elämäsi parhaiden minuuttien pariin. Tässä näette kotimaisen kulttuurin tulevaisuuden toivot. Melkein ammattimaiset viihdyttäjät ja päivienne pelastajat. Minä olen Heidi Bergström, 21-vuotias espoolainen joka päivän höylä. Harrastuksiini kuuluvat muun muassa valokuvaaminen, teatteri ja musiikki. On nopea elämä mun päähän ja muokannut kuva, josta sä poikkeat täysin sekä viilalle Ja minä taas olen Rosa Salomaa, 19-vuotias helsinkiläinen tyhjennauraja. Vapaa-aikanani urheilen, luen, kirjoitan, harrastan teatteria ja tanssia. Luonteeltamme olemme ulospäin suuntautuneita sekä vastuuntuntoisia. Mut vai tämän yön ovesta raihoten, sydän mun kärryä elämistä äänestä. Tytöt! Koulu alkoi 30 minuuttia sitten. Mitä? Koulu alkoi 30 minuuttia sitten. Meitä voisi myös luonnehtia meneviksi, reippaiksi ja ahkeriksi. Viime viikolla, kun te olitte sen verran paljon poissa, niin me sovittiin korvaavaksi tehtäväksi, että te tekisitte... Hei, tytöt! Haloo! Minä valmistuin Pohjois-Tapiolan ilmastotaidon linjalta joulukuusta 2013. Ja minä taas Kallion ilmaisutaidon lukioista keväällä 2013. Olemme siis harjoitelleet sosiaalisia taitojamme jo vuosia. Kyllä se olisi toisaalta, mutta sitten ei mulla oikein hirveästi rahaa pensaa. Niin, totta. Mut sinne on Opiskelemme tällä hetkellä näyttelijän työtä Niittylahden opiston teatteriraajarikossa. Ja suuntaamme tulevaisuudessa toivottavasti monipuolisiksi kulttuurialan ammattilaisiksi. Opistolla asumme yhteisessä noin 14 neliömetrin huoneessa. No me toisimme siis läpi kotaisin ja olemme tottuneet työskentelemään yhdessä sujuvasti ja riidatta. Heidi, missä mun suklaat on? En tiedä! Omaamme myös erinomaiset ATK-taidot. Emmekä pelkää tarttua haasteisiin. Heidi, mä en pysty siihen! Sä pystyt siihen kyllä! Mä otan sut kiinni! Luota minuun, ystäväni! Mä hyppään nyt! Enempää sanomatta olisimme varmasti loistava tehotiimi tarjoamaan Park Ranger-työhön. Valitkaa meidät, ette tule pettymään. Come home in the morning like my mother says, when you gonna live your life right. Oh mother dear, we're not the fortunate ones, but girls, they wanna have fun. Oh girls just wanna have fun. Phone rings in the middle of the night, my father yells, what you gonna do with your life? Oh daddy dear, you know you're still number one, but girls, they wanna have fun. Oh girls just wanna have. Some boys take a beautiful girl and hide her away from the rest of the world. I wanna be the one to walk in the sun, but girls